Moro, se on Jupeva ja tänään pelataan Minecraftia. Sitä on pyydetty aika paljon. Tämä ilmeisesti teitä kiinnostaa. Mulla on muuten XP:t. No, antaa olla. Tähän meillä on 11 noita. Sillä saa 22. Eikö saa? Saapa 22 plateä. Hui jummiam. Olisiko mun tuo käydä tappamassa vielä? Mulla on nuoli. Hui! Vittu, fuck. No, missäs me ollaan? Niin tuolta me ollaan tultu. Ei ihan sieltäkään kuin täältä jostakin. Ui! Jostakin täältä. Ai mitä? Ai jaa, se oli... Mene sinne, saatana kuolema. Mies tajunnut, että oli ihan peruskele. Väärä suunta. Tuonne päin pitäis päässä. Kuinka? Mä en muista ollenkaan, mistä mä oon tänne oikeasti tullut. Mutta pyörii tuo kurri kuin pölii. Ei tohon muuten voi luottaa, fuck me. Ui! Tää muuta saattaa olla oikeammasta. No, katsotaan mihin tästä päätyy. Kyllä se menee suurin piirtein ainakin oikeaan suuntaan tuossa kartalla. Mä en muista nyt se pyöris. Ois heilunut tuolla tuo kursori. Täältä vissiin. Toivottavasti. Saatas... Oho. Kotiutettua nämä. Mä menen nyt vähän parkour-hommiksi. Mennään vähän tietä. Kun näyttää sieltä, että me ei ole kyllä täältä oikeasti kyllä tullut, mutta... Se menee tuota kartan keskustaa kohti, niin se on kyllä aika riittävä. Koska siellä jossakin on meidän portaali. Joo, mietin mistä me onko tuonne mennyt oikeasti. En enää muista. Koska tää muuten se auki, joka on sinne portaalin lähellä. Toivottavasti. Tää muuten perkele taas puolet naamasta on valakosan. Jossinko tuo ikkuna on tuossa auki. Se on nyt niin kirkas ilma. No noin. Nyt näyttää vähän paremmalta, nyt on vaan punainen naama. Vähän punertava, mutta... Ehkä näin parempi. Mistähän mä oon tullu? Vauhti. Kun ei tää näytä ollenkaan sieltä mestalla, missä on meikä ollut. Onko mä tullut jostakin tuolta? Mistä mä oon tullut ylös? En olekaan tosta. Kyllä tästä kyllä tullut, mutta... Jos nyt tehdään vaikka uudet portaat tai jotakin, niin päässään täältä joskus haneen. Tuo XP. Täällä ilmeisesti ollut. Se tulla ylhäällä sitten. Tuolla on koppli. Hei, nyt ollaan tutussa paikassa. Kyllä se on tästä ylös. Päässään vihdoin kotiin jo. Aha! Emme kyllä omasta mielestä klikaa noin siirt. Aika nice. Mitäkään sitä muuten tekis nyt, kun on pitänyt aika pitkän tauon Minecraftista. Varmaan se pitäisi alkaa noita Blades-rodeja, niin... Mutta... Onko se Blades sitten? Eikö Blades on vissiin tuo vihu? Mikähän se on jotain? Vittu näitten nappulavien kanssa aina.
Sitten mulla oli niitä silmiä. Montakohan mulla tässä oli? Oliko niitä 8? Oliko niitä? Ei niitä kyllä niin monta tainnut olla. Home Sweet Home. Grove Street. En muista muuten se, mitä se sanoisin. Taas mulla on aivan valkoinen naama. Oi että, mulla on ollut ikävä teitä. Mulla ei ole kallaa teille, me ei pysty syöttämään teitä. Vähän piffiä kuitenkin itse. Niin mulla on varmaan arvolaatikossa. Aha, tota ei muuten pyörittele. 8. Kyllä sillä pääsis perille, jos haluais. Mutta taisko se lähteä etsimään sitä endiä? Aha, mulla on kyllä gearitkin aika lailla semmoista, että ne vois mahdollisesti pärjätä. Povi vaan pitäis tehdä paremmas, mutta mulla on 27 leveliä. Tuon romulaatikko. Katsotaanpa sinne kaikkea turhaa. Noin. Sitten mulla on pari miekkaa. Pari lapiota. Pitäisikö saattaa kirves vielä messi? Onko mulla täällä? Aika surkeassa kunnossa. Miksi minä tuota näpyyttelin justiinsa? Kas varraa tehdä timanttikirves, niin emme nyt ehkä ihan... Sekin on niin turha joku timanttikirves, että se tee tuolla kirveksellä niin paljon. Varsinko miettii, niin milloin mä viimeksi hakannut puita? Mulla on helvetti vieläkin näitä... Näin paljon vielä puuteellinen, myös kun se tuonne pelin alkupuolella hakannut niitä vissiin. Tässä me tarvitsisi sitten vähän varmaan enemmän ruokaa voisi ottaa. 22 piffiä, kyllä se ruis pärjäävän. Maustaa vettä, jes. Tarvinko me muuta? Sänky tietenkin voisi olla, kun nukkuu aina yön yli. Tablein tarvii. Voisi ottaa vaikka vähän koalia. Jos musta muuten tehdään niitä satana... Shaisheja. Niin plates powderia. Eye of Endereitä. Noin, vielä saisi 14 sapia tuolla. Me päässään sillä luultavasti sitten endiinkin. Mitäs muuta me tarvii? Eiks mulla uunejakin jossakin? Oh. Tai yksi furna, sen tarvii tehdä ainakaan matkan varrella. Peruspuuta saa olla messissä vähän se. Tarvii ainakaan hakata sitten. Tosi silloin miettii, mitä miten kirveellä. No. Kyllä mä näillä pärjään, näillä pärjät. Kesällä on vuoden aika, ei kun illan aika. Semmoisen kello, onko miettinyt sen tuonne toiseen kämppään? On vissi. Sitä ei vissiin täältä kuitenkaan nähnyt mitään. Kelloaikoja tai mitään. Ei kai. Kohta ilta. No, tehdään sillä, että leikkaan tästä semmosen pätkän tästä välistä pois ja nukutaan ja lähdetään sitten. Okei, eli nyt on nukuttu, aamu on saapunut ja let's see. Mutta aivan valkoinen naama, mitä ei. On muuten vissiin niin kirkas aurinko, saatan. No ei voi mitään. No, let's see. Mitäs käy? Tää oikea suunta vielä. Meikäläinen valitsi vielä oikean suunnan, kun hakkasin. Eli suuri matka me alkaa kohti endiä. Ja sitten mahdollisesti päästään jopa antamaan Ender Dragonille turbaan. Kuinka kauan sitä pitäisi muuten juossa? Kai mulla on muuten nuo koordinaatit kämpistä kuin tallas. No, on mulla on tässä nauhalla nyt viimeistä. Tästähän minä pystyn vielä vilaasemaan vaikka tuolta YouTubesta. Täällä on ainakin suurin piirtein sitten kotoon. Ei muuten hoksin ottaa venettä. No. Olis mulla sitä puuta, niin voi pistän tehdä. No tässä kyllä tää puuta ympärilläkin, ettei se kyllä ongelma sinällä. Ja musta jotenkin me käy nyt täällä. Tämä ei loppu musta sinäkin tänne. Eipä loppunutkaan. Kana. On näköinen maasto suoraan sanottuna.
Koali olis siinä. Mehmä. Vähän on kyllä hiljainen hetki. Mulla on mitään tiedotettavaa tai yhtään mitään muutakaan järkevää höpistävää tässä. Tämmönen epämääräinen laukkaaminenkin on niin tietenkin mielenkiintoista. Muuten satuin taas tähän kohtaan vissiin justiinsa. Pitäisikö se nakata muuten tässä? Menee tonne vetteen kuitenkin. Ei se hajoosi! Faa! Siinä meni eka. FT valkoinen naama vittu. Mä en pidä, miten vittu tuo on noin ongelmallinen. Pitäisikö se olla kauempana meikäläistä, vaan kun mulla on mukaan naama liian lähellä näyttöä, satana. Tosi tällä pöydällä mien saa yhtään kauemmas tätä näyttöä, että... Pitäis siitä pöytää sitten... Pöytää lähemmäs sänkyä kautta irti seinästä. Mut sitten se näyttää, että niinkään pysyy. Hei, se ilmaisee pysyy. Hei. En tii. Tää kattoo, mitä me tuolle keksisi. Se on aivan perkeleen ärsyttävän näköistä. Vähän kirkkaampaa kattoa tai tapahtuu jotakin semmoista, niin naama on heti aivan valaikon. Täällä on joku aukia. Ui. Olisiko hyvä, että tämä on... No nyt on taas satana valkoinen. Katso tuohon maahan heti. Antakaa joku vinkkejä, jos on tietoa, mitä me tekisi. Tai pitäisikö minun vaan yrittää kamera-asetuksia jotenkin sitä saa erillä tavalla. No. Aha, tuli nälkä. Pitäisikö se heittää varmuudeksi? Oho, me ollaan muuten ohi. Onks vittu tosissas? Vittu kana! Sinun vika. Tässä näillä aika jännä, jos on tässä aukealla. Tuota se muuten jo tuossa mettässä sitten. Oi oi oi, me ollaan muuten aika vitun lähellä. Tipu se... Se muuten äsken kävin? Olisikin tuolla. Mit? Et oo tosissas. Vittu, me menetin yhden tommosen silmänsä, kun se meni vissiin maan sisälle. Ei, huhuhuh. Mut se on tässä ilmeisesti. Mä en enää riskeröin tosi ilmi. Lähetäis vettä alaspäin. Tästä näin. Aika yllättävän läheltä muuten löytyi niinku kämppää vissi. Tai ainakin niin se väittää. Toivottavasti ei käy muuten sitä samaa sitten kun E tulee, että se on niin vanha peli, niin se ei ole täällä oikeasti enää. No. Toivotaan parasta ja pelätään pahinta. Reutaa. No, otetaan rauhat messi. Sitä tarvii aina johonkin. Mikähän meillä on korkeus? 52. Aika pinnalla vielä veellä, mutta... Se on vaan, että tuo perkeleen tuommoinen just sattu kohille. Siellä se on. Siellä se on.
Holy shit. Tota noin, mitäs mä pääsin tästä alas fiksuit? Missä se portakko tänne tässä? Tää yrittää löytää... Tuo nyt ei aina... Hei, sillä on muuten silmä paikallakin. Ainakin yksi. Tää yrittää löytää seinä tästä... Shaisesta. Se olisi vielä yksi. Tuossa menee seinä. Mä en haluaisi kuitenkaan hypätä täältä. Ai! Mä en muuten tajunnut, että tuli tommonen. Ai saatana. Mä oon katsoa vähän tarkemmin. No. Tuossakin just tommonen. Ei ollutkaan. Se vissi vähän vaihtelee, että onko tuommoinen spavnari vai ei. Tästä toi pois laitan tommonen mieluummin. Meillä on pari toukkaa. Mitä kato tällä paskaksi. Että mä en tota nyt kuitenkaan itsellä ole mitään sokeritoukka spavneria tai mikä helvetti onka. Mutta, nyt me löydettiin se. Nuo peittämiä. Oho. Hyppään muuten sinne kuitenkin vahingossa. Aivan kuten tämäkin. On pirun vaarallinen tuommoinen juttu, kun tuossa kuitenkin tässä pyörii tässä ympäristössä. Oho. Noin. Mitä? Näin pikkuna paikka. Lähä yhtään käytävää edes. Tai joko yksi silmä paikalla. No. Meillä on kuusi yömpä nekin paikalle tänne kuitenkin. Elä. Älä hajo. Vittu! Mihin heiti sen vahingossa? Voi perse. Voi vittujen kevät. Tarvin kuusi. Mä olisin tarvinnut enää viisi, jos minä ostan yhtään nakaan. Saatana. No. Meillä on kuitenkin tuon verran nyt. Ja mitäs meillä on? Parikymmentä minuuttia jaksoa. Katsotaan mitä täältä. No täällähän on huono. Hei vittu, täällä on kirjasto vissiin vieressä heti. No miksi täällä ei ollut ovea? Kyllä minun pitäisi ovi kuitenkin ruukata olla. Niin paljon kirjoja. Pettymässä olisiko täällä niitä arkkuja. Kyllä täällä vissiin pitäisi muutama, mutta eihän se kyllä vissiin kovin kummosta rompettaisi ole. Vissiin toki kirjoja yleensä muutama, missä saattaa olla taikoita. Aika on täällä yksi arkku. Te vaan yksi. Täällä onko irtokirjoja muutama kappale. Tuolla arkku. Oliko tuossakin? Ei. Tästä ostaa läpi vaan. Paperia kirjoin yllättävääk. Ei. Ha. Tartuin tähän kiinni sitten. No vittu, se oli toinen alla. Joo. Mä tässä nyt vähän nopeutan tätä touhua. Mä otan tästä kirjoja vähän messiin teille. Noniin, nyt on kirjasta tyhjennetty tämä alakerta. Mä tota yläkerta jaksanut. Silloinhan mulla sen aika saatanasti jo kirjoja. Mutta mä en nyt usko, että mun kannattaa tässä enempää kuvata. Sillä... Tästä tulee liian pitkä. Sen jaksosta. Tosin tuon hakkaamisen kohankin olisi tietenkin voinut leikatakin pois, mutta... Saanpa nyt teille jotakin materiaalia ehkä vähän enempi tai jotakin. Mutta... Jatketaan ensi kerralla täältä. Mä en usko, että me lähdet... No ei me ensi kerralla voi tietenkään mennä, kun mulla puuttuu silmiä, mutta ensi kerralla voisin... Ensi jaksossa voisin niitä silmiä yrittää me tästä, niin... Saatais portaali toimimaan. Mutta kuitenkin, niin... Palataan ensi kerralla asiaan, ja se on moro.
PS. Tässä välissä voitte käydä tsekkaamassa joilutus L:n kanavan. Vai I. Mä linkkaan sen tonne alas.